ja perustuksen päävalmentaja Limppu Limberi. Kauden toinen vierasottelu Pekaa vastaan. Pekka sarja kakkosena, suuret sarja kärjessä puhtaalla pelillä. Niitä ajatuksia tulevasta pelistä? Tässä on taas niitä kärkipäin kamppailuja tässä vaiheessa kautta ja Pekan joukkueen pelaamista, mitä tiedetään, niin nuori pelaava joukkue on tulossa vastaan. Varmasti samantyyppistä, mitä STPS-pelissäkin oli niin kuin vastassa, niin varmaan samantyyppistä joukkuetta on niin kuin tiedossa. Heillä on niin kuin yhteistyötä sitten taas KTPn ykköstivarijoukkueen kanssa ja sieltä on niitä nuorempia pelaajia käynyt säännöllisesti pelaamassa, tuonut heidän niin kuin lisävahvistusta ja sitten entistä liigapelaajaa Saku Kvistiä löytyy sieltä rosterista, niin sieltä on erittäin laadukas nippu tulos vastaan, että vieraskentälle mennään niin kuin päättäväisellä asenteella työskentelemään. Mainitsit tuossa jo Saku Kvistin ja muutenkin ilmeisesti joukkue on scoutettu aika hyvin. Mitä tämä KTP-yhteistyö mielestäsi Pekaan on vaikuttanut? Onko joukkue siitä hyötynyt? No sanotaan ainakin maalimerkissä on sitten taas yksi heidän pelaaja tehnyt selikki niin kuin tuonut sinne lisää tulivoimaa ja vaarallisuutta, niin varmasti on niin kuin hyötynyt siinä. Mutta että heillä, mikä se on niin kuin se projekti siinä, niin on niitä nuorille pelaajille, kehittyville pelaajille peliaikaa siinä ja he on ollut siellä niin kuin tuomassa omaa panostaa siihen niin kuin Pekan pelaamiseen sen muodossa. Että se on se, niin kuin se heidän yhteistyö siinä. Nyt tosiaan lähdetään kauden toiseen vierasotteluun. Onko joukkueelle jo tämä vierasottelurutiini tullut tutuksi? Mitä rituaaleja siellä vierasottelussa on tapahtunut? No se on aika normaalia kyllä. On enemmänkin noita vieraspelureissuja ollut sitten jätkillä matkan varrella. Että siinä on ne jokaiselle ne omat jutut, mitä tekee sitten bussissa ja mitä tekee kopissa ennen kuin alkaa palaverit ja ennen peliä ja niin poispäin siinä, että aika yksilöllisiä juttuja, millä jokainen valmistaa itseään siihen peli alkuun. Sudet on tosiaan sarja kärjessä tällä hetkellä puhtaalla pelillä. Luuletko, että tämä vaikuttaa muiden joukkueiden pelaamiseen sudia vastaan? En mä usko, että siinä on niinku sen osalta. Tässä on paljon niinku nuoria joukkueita tässä sarjassa, mitkä haluaa kehittää niitä pelaajia, niin sen mukaan ainakin tähän mennessä on kaikki siinä ollut pelaamassa. En usko, että on suurempia vaikutuksia. Seuraava kotiottelu on jo ensi tiistaina. Tässä on aika lyhyt väli otteluiden välissä. Miten joukkue fyysisesti valmistautuu näihin kahteen lähekkäin olevaan peliin? No siinä pääsääntöisesti palautellaan ja käydään edellistä peliä läpi ja valmistava treeni seuraavaa pelikohdetta. Tätä varten ollaan se harjoituskausi paiskittu hommi, että sitten ollaan niinku kyvykkäitä pelaamaan lyhyemmälläkin välillä. Et en usko, että sillä on mitään meidän suoritustasoa niinku ongelmia tai haasteita. Olet varmaan ollut monissa haastatteluissa mukana ja välillä niiden kysyminen on aika vaikeaa, mutta meillä on tähän ratkaisu, eikö niin? No tähän löytyy ratkaisu. Jos on joku asia, mikä mietityttää, tai tekisi mieli kysyä edustusjoukkueen toiminnasta tai ottelutapahtumiin liittyen, niin ei muuta kuin laittaa Susien sivuille, on se sitten Facebookiin tai sähköpostiin, viestiin ja kyssäriin, niin mahdollisuuksien mukaan niihin vastaillaan sitten näissä videohaastatteluissa. Erittäin hyvä. Kaikkia salaisuuksia ei kuitenkaan paljasteta, mutta palataan ottelukommentteihin ja otteluennakkoihin seuraavan ottelun tiimoilta. Kiitos paljon Limppu. Taas jälleen kerran vanhat kliseet tähän, että tsemppiä tulevaan peliin. Kiitos.